niin, on kaunis kevätpäivä, mutta lumi peittää vielä maan, eli ulkokiipeilyyn ei vielä hetkeen kyllä mitään mahdollisuutta. Mä oon silti menossa Kärsämäkeen katsomaan, että miltä se alue näyttää. Se oli viime kesänä aika karun näköinen. Lisäksi siellä on muutama reitti, mistä mun kiinnostaisi rakentaa replikaversio kotiin, että sais otettua pienen varaslähdön ulkokiipeilykauteen. Ajatus tästä Flagpole-replikasta syntyi minulle 1,5 vuotta sitten, kun olimme täällä kaverin kanssa kiipeilemässä. Hän halusi kokeilla kyseistä reittiä, mutta oma maksimini oli silloin 6A-tasolla ulkokiipeilyssä. Heitin hänelle läpällä, että olisipa hauska rakentaa kotiin kiipeilyseinä ja siihen joku replika jostakin aivan mahdottomasta 7A-reitistä. Aloitusote ja siitä liikkuminen tuntui kyllä huomattavasti hankalemmalta kotona kuin alkuperäisellä kivellä. Jätin kuitenkin aloitusotteen toistaiseksi aika huonoksi, ettei siitä ainakaan tule liian hyvää. Samoin tämä ensimmäisen ja toisen otteen välissä pysyminen oli hieman helpompaa täällä kivellä kuin kotona, mutta toisaalta treenin kannalta on ihan hyvää, että muut ovat hieman hankalampia tässä replikareitissä. Tästä mätsistä eteenpäin kotona liikkuminen tuntui ehkä aika lailla samalta kuin täällä kivellä. Tietenkään kotona ei tätä lopun manttelointia voi harjoitella, mutta kyllä se kruksi on varmasti nuo muutama ensimmäinen muuvi. Täytyy vielä saada Valtteri tänne testaamaan reittiä, joka Flagpolein hienosti viime kesänä toppasi. Toinen reitti, minkä halusin rakentaa kotiin, oli tämä Kärsämäessä sijaitseva Muusi 6C+-reitti ja siitä ensimmäinen muuvi, tämä pitkä veto. Tässä 15 asteen hänkällä tämä muuvi tuntui kuitenkin lähes mahdottomalta tehdä. Hankaluuksia tässä aiheutti vasen jalka, jota ei yhtä mukavasti saa laitettua kuin alkuperäisellä reitillä. Löysin sille kuitenkin hieman vaihtoehtoisen paikan. Sitten täytyi vielä hetki muistella, että mitä minä itse sanoin tästä reitistä viime syksynä. Koittakaa ottaa se pädi vähän irti siitä seinästä ja käykää suoremmilla käsillä. Saatte ihan hirveän paljon enemmän voimaa siihen vetoon. Niin käytte periaatteessa selkämaassa. Alaspäin vaan. Sitten ota kädet kiinni ensin. Sitten mene siihen niin kuin periaatteessa jalkojen päälle.
Sitten käytä niinku... Joo, totta. Sieltä sitten omilla opeilla tämä ensimmäinen muuvi löytyi. En tiedä, onko tämä helpompi kuin alkuperäinen, mutta tuntui suht samalta. Käänsin vielä tämän jalkaotteen ympäri, että se olisi hieman huonompi. Se ei kuitenkaan vaikuttanut tämän ensimmäisen muuvin onnistumiseen. Olen kyllä tänä talvena saanut aika paljon lisää räjähtävää voimaa ylävartaloon, joten sekin voi selittää muuvin onnistumisen. Kolmantena replikareittinä halusin tehdä Mälikkälässä olevan gekoreitin. Tämä keko on kreidiltään 6C-reitti. Siitä on useampikin video viime kesältä. Tässä tämä ensimmäinen muuvi tuntui todella hankalalta, mutta niin se tuntui Mälikkälässäkin, ellei ollut ihan voimissaan. Siitä eteenpäin reitti tuntui suht samalta kuin mitä se oli Mälikkälässä, ja tämä dynookin onnistui, kun sen teki tuoreella voimilla. Minulla oli ihan sama juttu viime kesänä tämän reitin kanssa, että pystyin tämän dynoon yksittäisenä muuvina tekemään, mutta alun muuvit söivät niin paljon sormivoimia, että en pystynyt sitä enää lopuksi tekemään. Hankala sanoa, oliko tämä startti hirveästi vaikeampi, olin sen verran väsynyt, mutta tästä on hyvä harjoitella. Lopuksi vielä vähän manttelointitreeniä, mikä näissä kaikissa reiteissä on sitten lopussa edessä. Kiitos, kun katsoit videon. Jos haluat seurailla, miten nämä projektit tässä kevään mittaan etenee, niin pysyhän kanavalla.